Kuuntelet Stulin sähkäripodia. Stul on sähkö- ja teleurakoitsijoiden oma edunvalvoja. Stulin jäsenenä käytössäsi ovat monipuoliset jäsenedut. Liity jäseneksi osoitteessa stul.fi. Tässä jaksossa keskustellaan johtamisesta ja esihenkilötyöstä sähköalan yrityksessä, ja mun keskustelukaverina täällä on Tutu Vegelius-Lehtonen Arosysteemsiltä. Miten sä päädyit Arosysteemsin toimitusjohtajaksi? No, toi on aika avoin kysymys, mutta no sanotaan, että mä oon ollut yli 30 vuotta työelämässä ja oikeastaan melkein jo heti ensimmäisestä työpaikasta lähtien huomasin, että semmoinen ihmisten kanssa tekeminen ja johtaminen on mulle niin kuin luontaista ja helppoa, että ehkä se niin kuin semmoinen niin kuin johtamisen ura on alkanut jo ihan toisen kolmannen niin kuin työvuoden aikana. Ja mä oon ollut hyvin erilaisissa johtamishommissa ja mä oon vähän ajautunutkin, en mä mikään tämmöinen urasuunnittelija ole, että mä oon ollut isommissa ja pienemmissä firmoissa ja kyllä tähänkin kyllä avautui, että jos ihan konkreettisesti mietitään, niin ihan headhunteri soitteli ja kyseli. Ala kiinnostaa sillä lailla, että mä oon ollut tässä arvoketjussa monessa paikkaa. Mä oon ollut rakennusliikkeessä ja oon ollut talotekniikkaa valmistavassa teollisuudessa tukkuliikkeissä ja on ollut aiemmin itse asiassa kyllä talotekniikkafirmassakin töissä, että sattuu osumaan niin kuin monta niin kuin tsekkiä niin kuin ruutuun sitten siinä tapauksessa, niin sanoin kiinnostuneeni ja täällä ollaan. Koetko olevasi enemmän tämmöinen niin kuin strateginen leaderjohtaja vai tämmöinen niin kuin, operatiivinen niin kuin manageeraava johtaja? No kyllä mä sanoisin, että strateginen ajattelu on mulla ehkä yksi vahvuus, että silloin kun ollaan tämmöistä muutosta johtamassa, jos haetaan niin kuin firmalle uutta suuntaa tai tarvitsee niin kuin muuttaa pontteja ja niin edelleen, niin sen tyyppisissä tilanteissa on vahvimmillani, pidän itseäni liiderinä, mutta tietysti silloin kun haetaan semmoista toiminnan muuttamisen suuntaa ja uutta jännittävää tekemisen suuntaan, niin kyllä sitä manageeraustakin siinä pitää olla, mutta ehkä enemmän strateginen liideri ja sitten vasta sillä kakkosjalalla niin manageri. Sitten tarvitaan avuksi ihmisiä, jotka on tarkkoja toimeenpanijoita. No todellakin, joo. Juuri näin, että mun mielestä se on niin kuin jo alkuaikoina löydetty, että jos sä haet itsesi kaltaisia samanlaisia ihmisiä ympärille, niin se ei oikein voi pelittää, kun silloin niin kuin vahvistuu vahvuudet ja heikkouksia ei oikein kukaan niin kuin täytä, että sitä oppii rakentamaan myöskin vähän ehkä tiimin sillä lailla, että siinä on sitten niitä ihmisiä ympärillä, jotka tekee semmoisia asioita paremmin kuin mitä minä en sitten osaa. Miten se johtaminen eroaa eri kokoisissa yrityksissä? Sä oot ollut monenlaisissa firmoissa. Joo. Niin. Kyllä mä sanoisin, että mun tyyppiselle erittäin avoimelle ja suoralle ihmiselle niin johtaminen pienemmässä ympäristössä on mulle helpompaa. Koska kun mä oon semmoinen, että mä puhun joka suuntaan niitä ajatuksia, niitä meidän yhteisiä tavoitteita ja niin edelleen, niin matalassa organisaatiossa se sana menee helpommin niin kuin joka niemeen ja notkelmaan. Että ehkä mulle niin kuin se rajuin kokemus oli se, että kun olin LT:llä ja sitten johdin siellä organisaatiota, jossa olikohan meitä nyt 6 tasoa sitten niin kuin minusta sinne niin kuin ihan operatiivisimpaan siivoojaan, niin sä et enää pysty sillä omalla persoonalla ja omalla puhumisella vaikuttamaan, kun lähdetään tekemään isoja muutoksia, vaan silloin se pitää organisoida ja se on organisoitunutta ja se on paljon systemaattisempaa ja siinä pitää miettiä myöskin sitä viestintää ja tiedottamista niin ihan toisella lailla ammattimaisesti. Et ehkä itselleni niin pienemmässä organisaatiossa se on luontaisempaa ja helpompaa pitää se kommunikaatio niin kuin välittömänä. Miten sitten, jos mietitään perheyhtiötä ja pieni perheyhtiö, kun se kasvaa isommaksi, niin minkälaisia haasteita ja vaikeuksia siinä voi johtamisen näkökulmasta tulla sun mielestä? No ainakin se johtaminen siinä kohtaa, jos perheyhtiötä on pitkään perhejohtanut, ja se riippuu monesko sukupolvi on menossa ja niin edelleen, niin se vähän vaikuttaa. Mutta että semmoisessa tapauksessa, missä on ollut vahva perheen vaikutus ja sitten tulee niin sanottu ammattijohtaja, niin totta kai siinä tapahtuu selkeästi semmoinen epäjatkuvuuskohta. Ja siinä kohtaa sitten varsinkin, jos käy niin, että siinä niin kuin myöskin strategiassa tai tavoitteissa tai
jossain muissa niin kuin tämmöisen pitkän tähtäimen asioissa tapahtuu muutosta, niin kyllähän siinä pitää ymmärtää ne kulttuurilliset erot ja muut, jotka pitää ottaa huomioon siinä johtamisessa, koska niin kuin tämä tylsä sanonta, että kulttuuri syö strategian aamupalaksi, niin jos et sitä tajua, että semmoinen kulttuurillinen perimä on oikeasti olemassa siellä firman niin kuin sisällä, niin saattaa olla, että hakkaa päätä seinään. Mutta itse mun mielestä niin perheyhtiöissä olleena, niin kyllähän perheyhtiöiden arvot ja tekeminen ja se semmoinen, kun on myöskin ollut sitten pörssiyhtiöissä, niin se semmoinen pitkäjänteisyys, niin mun mielestäni se kyllä sopii ainakin meikäläisen niin kuin johtamisarvojen kanssa tosi hyvin yhteen, että mun kokemukset esimerkiksi Enstosta ja nyt sitten Arosystemsistä ja niin edelleen, niin on kyllä tosi hyviä sillä lailla, että arvopohja on kondiksessa ja mä itse kuitenkin olen jossain määrin, niin pidän itseäni arvojohtajanakin ja vaikea johtaa semmoisia asioita, jotka on niin kuin omien arvojen kanssa ristiriidassa. Minkälaisessa tilanteessa sun mielestä perheyhtiön kannattaa palkata toimitusjohtaja perheen ulkopuolelta? No tietysti siinä tulee ihan ne tilannetekijät, että jos perheestä ei ole sen tyyppistä jatkajaa, joka siihen sopii ja niin edelleen, mutta ehkä myöskin sitten sellaisessa vaiheessa, jos tulee, niin kuin sanoin, niin joku isompi muutos, että lähdetään hakemaan voimakkaasti kasvua tai laajentumista jonnekin semmoiselle alueelle, missä koetaan, että tarvitaan niin kuin ammattijohtajaa. Tyypillisesti mun mielestä se koon kasvaminen voi olla sellainen, että pieniä tai sanotaan, että firma on hyvin hallittavissa varmaan, jos sulla on semmoinen 20-30 henkeä töissä. Mutta sitten aika nopeasti sen jälkeen, kun se lähtee skaalautumaan, niin sitten siihen tarvitaan niinku siihen johtamisjärjestelmiin ja prosesseihin ja muihin semmoista struktuuria, joka voi olla, että jos sä oot varsinkin semmoinen niinku yrittäjätaustainen henkilö, niin voi olla hyvä, että saa sitten tukea jostain muualta. Senhän voi ottaa tietysti jostain ulkopuolelta niin, että se ei ole se toimitusjohtaja, joka tulee ulkoa, mutta jossain määrin niin sen skaalautumisen ja niiden prosessien ja johtamismallien niin kuin monimutkaisuus tai monipuolisuus kasvaa sitten sen yrityksen kasvaessa, että se on ainakin aika selkeä paikka. Mä itse törmäsin yhteen semmoiseen tutkimukseen, joka oli tieteellisesti ihan pätevä, ja siinä oli mulle aika yllättäviä lukuja. Semmoinen muun muassa, että kun johtajuusvalta siirretään perheen sisällä, siis perheen sisältä tulevalle jälkeläiselle, niin jopa 70% niistä vallansiirroista, niin kuin että miten se business tulee meneen, niin epäonnistuu. Ja se, mihin se liittyy, niin ei niinkään niihin jälkeläisiin, vaan semmoisiin tietynlaisiin ajatusvinoumiin, joka sillä vallasta luopuvalla voi olla sitä jälkeläistään kohtaan, koska hän tietenkin tuntee sen paremmin, ja sitten voi käydä myös niin, että se ei ehkä kilpailuta sitä johtamisosaamista ikään kuin työmarkkinoilla, ja tulee valinneeksi ihmisen, joka ei olisi ollut se sopivin, jos se olisi kilpailuttanut sen osaamisen, mitä siinä vaiheessa tarvitaan, niin mitä sä tästä sanot? No jokainen perheyhtiö varmaan tekee noin valintansa itse, mutta ehkä niin kuin sillä lailla yleistäen, niin varmaan myöskin, jos me mietitään valtioita, ja puhuttiin, että aikanaan oli perimyspohjaiset kuninkaat, ja perimys siirtyi niin kuin suvussa eteenpäin, versus sitten demokratiat, jossa valitaan johtajia sen mukaan, ketkä mihinkäkin tilanteeseen parhaiten sopii, niin ehkä nyt karrikoidusti niin voisi ajatella, että tämän tyyppinen asia pitäisi paikkansa myöskin, että kyllä mä voin tuon niin kuin kuvitella. Ja sitten jos voi olla perheyhtiöiden seuraajia, jossa persoona sopii ja on käynyt kouluttautumassa ja lukenut niitä johtamisen aineita ja niin edelleen, mutta ei se välttämättä pelkästään geeneissä tule. Että kyllä sitten kun koko kasvaa ja siitä tulee ammattimaista, niin ainakin sitä kannattaa sitten kouluttautua siihen niihin keinoihin ja työkaluvalikoimaan, mitä siihen johtamiseen niin kuin on tarjolla. Joo, ja en tässä tarkoita, että valtaa ei pitäisi siirtää perheen sisällä, mutta se on hyvä tiedostaa, että siihen liittyy semmoisia niin kuin ehkä usein tiedostamattomiakin ajatusvinoumia siihen valintaan. Ja sitten toinen näkökulma on se, että itse asiassa samasta tutkimuksesta tämä, niin
Jos miettii vaikkapa ulkopuolisten rahoittajien ottamista siihen, yrityksen myyntiä, ehkä listautumista, niin sijoittajat arvostavat usein yhtiötä, jossa se on kilpailutettu se johtamisosaaminen työmarkkinoilla. Eli sijoittajat tiedostaa sen ikään kuin sen vaaran siinä, että se vallanperijä on niin kuin valittu perustein, jolla sitä ei olisi valittu työmarkkinoilta, niin toi on yksi näkökulma siihen myös, että miksi kannattaa ehkä harkita talon ulkopuolisen johtajan etsimistä markkinoilta. Ja kyllä toi pitäisi aloittaa tuosta dynamiikasta, niin onhan se sitten ammattimainen suhde. En tiedä, että jos on sukupolvenvaihdosta tai muuta tämmöistä näin, että jos perheenjäseniä jää hallitukseen ja muuta, niin sitähän aina monesti sanotaan, että myöskin pörssiyhtiöissä ja muissa niin sanotaan aina, että vanhan toimitusjohtajan ei pitäisi jäädä hallitukseen. Koska se vanhan toimitusjohtajan näkökulma sitten sieltä hallituksesta käsin voi niin kuin sitoa sitten sitä seuraavan vaiheen tekemistä. Ja ehkä tämä perheyhtiödynamiikassa myöskin sitten tämän tyyppinen asia, niin siinä voi olla sitten kohtuullisen sidotut kädet. Voi olla, että sitten joku ammattijohtaja pystyy sanomaan paremmin, että hei, pidetään nämä roolit nyt selvillä, että mä oon toimitusjohtaja ja hallitus tekee määrättyjä rooleja ja niin edelleen. Sen sijaan, että sä menet sanoa faijalle tai jollekin muulle sitten niitä asioita, että voin kuvitella, että siinä määrättyjä haasteita sitten tulee. Mainitsit tuossa hetki sitten sanon muutosjohtaminen ja muutostilanteet, niin miten sun mielestä muutosjohtaminen eroaa niin kuin tavallisesta johtamisesta? No ainakin mä luulen, että siis johtajan ominaisuudet on vähän erilaisia, että onko se semmoista, että sulla on niin kuin vakaa markkina ja ne prosessit ja asiat on paikallaan, niin silloin semmoinen niin kuin operatiivinen toteuttaminen ja asioiden niin kuin suunnassa pitäminen ja niiden seuraaminen on niin kuin vähän erilaista kuin se, että pitäisi keksiä jotain uutta. Et varsinkin jos firma on kriisissä tai jos markkinoilla tapahtuu isoja muutoksia ja niin edelleen, niin silloin semmoinen niin kuin boksin ulkopuolelta ajattelu ja ihmisten innostaminen ja sitten sen semmoisen niin kuin psykologisen turvallisuuden luominen siihen porukkaan, että vaikka tässä nyt pitää muuttautua tai oikeastaan saadaan muuttua, niin tämä on oikeastaan aika jännää ja kyllä me nyt se suunta löydetään ja niin edelleen. Et siinä pitää olla ehkä semmoinen uskonvalaja ja semmoinen edestäjohtaja ja semmoinen niin kuin kannustavampi ote kuin niissä tapauksissa, joissa jatketaan ehkä sellainen business as usual, että ei ole markkinoilla paljon muutoksia ja niin edelleen. Et silloin ehkä ne pienemmätkin pienien steppien niin kuin semmoinen jatkuva kehittäminen ja parantaminen voi toimia, mutta että monesti sitten semmoisissa isommissa muutoksissa niin tarvitaan vähän sit vahvempaa suunnannäyttöä ja uskon valamista. Näin mä sen ehkä kiteyttäisin. Miten sitten johtoryhmän rooli? Miten sä itse niin kun johtoryhmää ajattelet työkaluna muutosjohtamisessa tai ylipäätänsä johtamisessa? No mun mielestä erityisen tärkeä, koska ei sitten yhden ihmisen voimin kyllä kovin pitkälle se niin kuin keihäs lennä, että se on musta tosi oleellista niin kuin joka tilanteessa tarkastella sitä organisaation kyvykkyyttä kaikilla tasoilla, mutta erityisesti mun mielestä sitä organisaation kyvykkyyttä siinä johtoryhmässä suhteessa siihen strategiaan tai tavoitteeseen, että mihinkä ollaan menossa. Jos on semmoinen tilanne, että on todella tiukkaa markkinoilla ja pitää niin kuin tiukasti pitää kulukuria ja niin edelleen, niin se on aika erityyppistä kuin se, että jos lähdetään hakemaan kasvua ja uusia avauksia ja niin edelleen, niin se menee jo ihan niihin johtoryhmien niin kuin persooniin ja minkä näköisiä ominaisuuksia niin johtoryhmän jäsenillä on. Ja myöskin mä sanoisin, että jopa niin kuin johtoryhmän rakenne niin pelitilanteesta riippuen muuttuu. Et jos tulee oikein tiukat paikat, niin silloin yleensä vedetään se johtaminen aika pienelle ja tiukaksi, ja sen pitää olla sen tulejohdon ja tekemisen tosi niin kuin pientä, että silloin mitään 10 hengen tai 12 hengen johtoryhmää ei voi kuvitellakaan. Mutta sitten taas jos haetaan kasvua ja halutaan niin kuin ottaa uusia voimia ja niin edelleen, niin silloin voi olla, että sitten se johtoryhmän sekä niiden positioiden että myöskin johtoryhmän jäsenten määrä voi vaihdella. Tai sitten voi olla jopa niin, että sulla on ydinjohtoryhmä ja sitten sulla on laajennettu, mihin otetaan sitten nuoria leijonia tai jotain muuta mukaan. Että musta
se on erittäin niin kuin tärkeä työkalu siinä, että eka pitää miettiä, että mihinkä ollaan menossa ja minkä näköiset niin kuin kyvykkyydet sitten missäkin pelitilanteessa on niin kuin oleellisia. No johtoryhmältä ei riitä, että se on ryhmä ja kokoonnutaan juttelemaan, niin millä tavalla sä haluat, että se johtoryhmätyöskentely tapahtuu? Vähän nyt ehkä tilanteesta riippuen, mutta kuvaile vähän sitä, että mitä niissä johtoryhmäkokouksissa tehdään käytännössä sun johtoryhmässä. No itselläni mulla on oikeastaan vähän niin kuin 3 tasosta tekemistä, että on kuukausijohtoryhmä kuitenkin, yritys missä olen nyt töissä, niin toimii kuitenkin aika siis, että vaikka ei ole todellakaan mikään pörssiyhtiö, mutta toimitaan sitten, on pääomasijoittajat mukana yhtiössä, niin toimitaan kuitenkin ammattimaisesti, että tehdään kuukausitulokset ja käydään niitä hallituksessa läpi ja käydään myöskin niitä toimenpidesuunnitelmia, mitä on, niin siinä on se kuukausirytmi, joka tulee luontaisesti niiden hallitusten kokousten kautta, niin meillä on kuukausikokoukset, jossa käydään sitten sitä sen takoista tekemistä läpi, ja siellä on aikaa sitten myöskin käydä niitä niin kuin toimenpiteitä ja muita läpi, mutta kyllä sitten taas niin kuin, tämän tyyppisessä toiminnassa, mikä ollaan matalassa organisaatiossa ja niin kuin on semmoinen niin kuin kunnon tekemisen niin kuin meininki, niin kyllä meillä on myöskin viikkojohtoryhmä. Eli viikkojohtoryhmä on tunnin ja sitä käydään niin kuin viikoittain, että pysytään siinä kiinni siinä tekemisessä ja koska ollaan asiakkaissa aktiivisia todellakin johtoryhmätasolta ja muuta, niin on hyvä, että sitä tilannedynamiikkaa löytyy viikkotasolla ja sitten on ne kuukausikokoukset. Mutta sitten mun mielestä, mikä on vielä erityisen tärkeää, jonka olen jo oppinut tuossa ehkä 10 vuotta sitten, niin on sitten niin kuin johtoryhmän jäsenen ja toimitusjohtajan nämä one-to-oneit, eli henkilökohtaiset tapaamiset, jota mulla on oman jengini kanssa joka toinen viikko, tunti. Ja silloin käydään nyt sitten vielä niin kuin tehtäväalueet tai käydään läpi sitä, että mitkä fiilikset ja ottaako päähän ja mitä asioita on ja mihinkä tarvitsee sparriapua ja niin edelleen. Ja sitten seurataan niiden asioiden eteenpäin menemistä. Voidaan käyttää myöskin vähän työstöpalveria silloin tällöin. Ja kyllä mulla on ihan tosiaan niin kuin se myöskin se henkilökohtaisen jaksamisen ja mitkä fiilikset on ja sen oman organisaation resurssit ja heidän niin kuin, omat fiilikset siellä ja niin edelleen. Mä pidän sitä tosi oleellisena, koska no ensiksikin itse olen hyvin ekstrovertti ja puhun paljon ja haluan näyttää sitä suuntaa, niin mitä isompi porukka ja mitä isompi tapahtuma, niin kuin esimerkiksi joku tuommoinen kuukausikokous on, niin sen vähemmälle jää sen introvertimman ihmisen niin kuin, tila sanoa. Mutta silloin kun ollaan niin kuin one-to-one 2 kesken tapaamisissa, niin silloin se on aika paljon luontaisempaa, että sitten 2 ihmistä käy dialogia ja silloin tulee paljon paremmin myöskin sitten esiin erilaisten ihmisluonteiden niin kuin vahvuudet ja sitä tilaa saa sitten paremmin kaikki. Ja ei suomalainen mies eikä nyt nainenkaan nyt rupea isossa porukassa hirveästi välttämättä revitteleen semmoisia vähän niin kuin vaikeampia asioita, mutta 2 kesken tapaamisissa, niin kun sitä tehdään säännöllisesti, niin kyllä sitä rupeaa lämpenemään sitten, mikä on mun mielestä tosi hyvä. Miten sä ajattelet niin kuin johtoryhmäläisten työskentelyn tilivelvollistamiskulttuuria, siis sillä tavalla, että millä tavalla sä haluat todeta, että onko niitä yhdessä sovittuja asioita edistytty ja mitä niille on tapahtunut? No sanotaan näin, että jos johtoryhmän kokoukset on pelkästään raportointia ja jokainen raportoi sitä omaa vastuualuettaan, niin ei olla niin kuin tämmöisessä, jos puhutaan sitten semmoisesta niin kuin johtamisen vaikka niin kuin leveleistä, niin ei olla vielä ihan nextillä levelillä. Et se on aika sitä peruskauraa, jos jokainen vaan raportoi sen oman tekemisensä. Mulle kävi joskus aikanaan sillä lailla, että itselleni tietysti harmillista kyllä niin tuli vähän tämmöinen vakavampi sairaus ja jouduin olemaan sitten pois niin kuin, tästä omasta johtajaroolistani tai olin osa-aikaisesti paikalla ja muuta, niin silloin mä huomasin sen, että kun mä sanoin ihmisille, että auttakaa mua, että tehkää sitä, että käytte asioita keskenenne läpi, että moni asia on kuitenkin semmoinen, että henkilöstöjohtaja ja liiketoimintajohtaja käy keskenään tai hankintajohtaja ja liiketoimintajohtaja käy keskenään ja muuta, niin
niin semmoinen, että kaikki asiat kulkee sen niin kuin ykkösdirektöörin kautta ja kaikki käydään vähän niin kuin äidille kertomassa ja raportoimassa ja kyselemässä, että tarvitaan aina se iso pomo siihen väliin, niin se on kauhean tehotonta. Et mieluummin niin, että ei sen pomon tarvitse edes välttämättä sairastua, vaan että sä saat ne ihmiset toimimaan myöskin keskenään, ja kyllä ne sitten intouksissaan kertoo, kun ne keksii jotain ja ne vie asioita eteenpäin, että hei, me ollaan tämmöistä ajateltu, että varmaan ok, että tehdään. Niin sehän on paljon parempi kuin se, että pitää tulla nyt raportoimaan tai tulla kysymään lupa tai niin edelleen. Että mä oon niinku sitä mieltä, että silloin jos se yhteinen niinku strateginen suunta ja se tavoitteen asetanta sillä porukalla, sillä johtoryhmällä on keskenään tehty, ja tämä on ehkä sitten vielä semmoinen ehkä 4. taso sitten tähän niinku johtoryhmätyöskentelyyn, että kyllä pari kertaa vuodessa pitää käydä jossain off-sitella niin kuin 1,5 vuorokautta miettimässä sitä, että no miten tämä vuosi meni ja miten ensi vuonna meinataan tehdä ja mitkä tässä nyt on tosi tärkeitä juttuja ja niin edelleen. Ja näin on monen kanssa tehnyt ja se myöskin hitsaa sitä yhteistä tavoiteasetantaa yhteen. Ja silloin myöskin tunnistetaan siellä, että okei, että vaikka niin kuin nämä 10 asiaa on tärkeitä, mitkä pitää ensi vuonna tehdä. Sitten määritellään, että no kuka on omistaja, ketkä on vastuuihmisiä siihen ja niin edelleen, niin tällä myöskin syntyy sitä luontaista niin kuin tekemisen kulttuuri eri paikoissa, eri aikoina, eri tasoilla niin, että se ei ole pullonkaula se ainoastaan se johtaja. Koska silloin se lähtee, ja silloin myöskin, kun ihmiset on saanut itse olla niin kuin kimpassa sen saman pöydän ääressä miettimässä sitä, että mitäs me nyt ensi vuonna halutaan saada aikaiseksi ja kuinka, niin silloin tulee se sisäsyntyinen palo siihen tekemiseen, niin kuin imu. Ja kyllä se kuitenkin niin kuin tämmöinen, en tiedä kuka on sanonut, että niin kuin asennetehtävän alussa ratkaisee sen lopputuloksen, niin silloin myöskin johtoryhmällä, jos me saadaan se, niin kuin, se seuraavan vuoden tehtävät kimpas tehtyä, niin kyllä kaikilla on niin kuin se asenne, ja se palo siihen niin kuin yhdessä tekemiseen sit parempi. Että mä puhun tämmöisestä liekittämisestä, että se on mahtavaa olla, kun sä huomaat eka, että sä oot löytänyt oikeat tyypit siihen johtoryhmään, ja sitten kun ne lähtee niin kuin porisemaan keskenään ja se asia lähtee käyntiin, niin oikeasti tulee paras olo silloin, kun sä tiedät, että mä voin tästä lähteä pafokselle viikoksi, ja jengi hoitaa niitä asioita niin kuin mainiosti niin kuin sen viikon ajan ilman, että pomo on paikalla. No, muutostilanteissa, joita johtaja joutuu liikkeelle panemaan ja liikkeessä pitämään, niin siellä on usein henkilöstössä ihmisiä, semmoisia, jotka vastustaa, ja sitten on semmoisia, jotka ikään kuin suostuu ja haluaa siihen muutokseen niin kuin aika automaattisesti, niin miten sä hyödynnät niitä ihmisiä, jotka on niitä innokkaimpia siitä uudesta? No, sehän on kaiken niin kuin A ja O, ne on niitä katalyyttejä, se on oikeastaan se, niin kuin, mikä on ihan kriittinen massa, että kuinka paljon niitä on. Kyllä niin kuin ihmisille, se on ihmisille luontaista, että varsinkin jos ihmiset ei ole ehkä tajunnut, puhutaan tämmöistä burning platformista, innoittavia englanninkielisiä sanoja, mutta että jos esimerkiksi firma ajautuu syystä tai toisesta sisäisesti tai monesti myöskin ulkoisten tekijöiden takia tilanteeseen, missä ei voida jatkaa sillä olemassa olevalla tavalla, niin jos sen johdon niin kuin viestintä ja kommunikaatio ei ole ollut oikein tarpeeksi selvää, että organisaatiolla ei ole siis oikeata tilannekuvaa siitä, missä ollaan ja mitä pitää tehdä, että tästä päästään pois, niin silloin ei ihmiset yleensä pahuuttaa niin kuin vastusta, mutta jos ei ole oikein se tilannekuva, niin ajattelee, että no aina on tehty näin ja hyvä on ollut ja hyvä on tullut, niin kyllä ihmisille pitää antaa mahdollisuus niin kuin oivaltaa se, että se tilannekuva ja sitten niin kuin, siitä niin kuin sen oman sisäistämisen kautta lähteä tajuamaan sitä, että hei, meidän pitää muuttaa asioita ja niin edelleen. Mutta kyllä mä sitten olen myöskin sitä mieltä, että joissain tilanteissa niin on sitten ehkä niitä ihmisiä, jotka sitten voi vaan pahoin eikä pysty sen tilanteen kanssa elämään ja haaveilee ehkä siitä jostain toisesta, niin sitten saattaa olla osa ihmisistä vaihtaa sitten työpaikkaa tai niin edelleen, ja jos tulee tiukka paikka, että joudutaan sitten jos ollaan niin huonossa tilanteessa, että joudutaan katsomaan sitä, että kaikkien kanssa ei jatketa, niin totta kai se, kun niin kuin mä sanoin, kun se asenne kuitenkin vaikuttaa tosi paljon siihen, että minkä näköisellä sykkeellä sitä tehdään, sitä asiaa. Ja mun mielestä on myöskin tärkeää se, että ihmiset niin kuin keskimäärin viihtyy työpaikassa. Ainahan tulee niitä kökköjä päiviä,
Mutta että se, että sulla on semmoinen olo, että hei, että tämä mihinkä suuntaan mennään ja mitä tämä firma tekee, niin tämä on ihan ok. Niin jos ei sitä koskaan tule sitä fiilistä, niin kyllä se on niin kuin kaikkien kannalta sit mun mielestä niin kuin huono juttu. Miten tärkeänä sä pidät johtajan omaa energisyyttä ja ehkä semmoista, sä itse oot ulospäin suuntautuva? No mä luulen, että varsinkin semmoisessa tilanteessa, kun tarvitaan semmoista isompaa muutosta ja semmoista, niin kuin, että hei tuolla toi on toi vuori, että kyllä me sinne mennään ja muuta, niin siihen kyllä sitä energiaa tarvitaan. Mutta mä tiedän paljon loistavia myöskin niin kuin introvertteja ihmisiä, että energiakin on ehkä vähän vielä eri asia kuin ekstroverttius, introverttius. Se, että sä pystyt antaa että semmoinen niin kuin määrätietoisuus ja semmoinen uskottavuus sen suunnannäytössä, se on varmaan tärkeintä. Ja tietysti pakko mun itse olla sitä mieltä, kun mä oon energinen ihminen, että mä uskon siihen, että semmoinen niin kuin ylärekisteri ja positiivinen ajattelu ja sen energisyyden antaminen sille organisaatiolle, niin toivon, että se auttaa. Niin kuin siinä uskossa, että sinne seuraavalle vuodelle päästään. Mutta niin kuin sanoin, niin ei ole mun mielestä yhtä mallia, mutta että kyllä mun mielestä sen energian niin kuin tarttuminen olisi ihan mahdollinen ajatus, että se näin tapahtuu, että sitä voidaan niin kuin sitä semmoista uskoa siirtää myöskin sitten sillä omalla niin kuin suunnan näyttämisellä. Miten sitten johtamisen työkaluna semmoinen käsite kuin tarinankerronta? Mitä sä itse siitä ajattelet? Mun mielestä se on tosi tärkeää. Eli että se on oikeastaan se tarinankerronta menee myöskin siihen, että onko johdolla ja sillä ydinporukalla niin kuin oikeasti käsitys siitä, että mihinkä suuntaan mennään. Ja se on musta tosi tärkeää, että vähän tämmöinen niin kuin keskellä jumissa tyyppinen, että tehdään vähän sitä, tehdään vähän toi kilpailija tekee tuommoista, pitäisikö meidänkin sitten toi kilpailija tekee tuommoista, pitäisikö meidänkin. Et mitä selkeämpi se niin kuin oma käsitys niistä ovista kyvyistä ja siitä, että mitä me ainakin osataan ja mitkä niistä meidän osaamisista on niin kuin vahvuuksia, niin on tosi tärkeää, että se jollain sillä ydinporukalla sisäistetään, että nämä on ne jutut. Mutta sitten alkaa se tarinankerronta. Sitten kun me ollaan sisäistetty se, niin mun mielestä sitten pitää niin kuin hyvin niin kuin maanläheisesti se tarina pystyy sille joukkiolle, siis sekä omalle jengille kertomaan, mutta mä oon kyllä myöskin sitä mieltä, että sitten siihen tulee kumppaneita, alihankkijoita, asiakkaita, että sä pystyt niin kuin tarinallistamaan sen, että tämä on tämä meidän gängi, me ollaan näissä ja näissä asioissa hyviä, me ollaan todettu, että näissä ja näissä asioissa me pystytään kaikista parhaiten palvelemaan niin kuin asiakkaita, ja sitten taas toiseen suuntaan esimerkiksi kumppanille ja materiaalitoimittajille ja muille, että hei, että meillä on tämmöisiä osaamisia, me ollaan tällä lailla kiinni asiakasrajapinnassa, että hei, nyt tämä energiatehokkuusjuttu, että me ollaan ajateltu tämmöisiä tuotteistusratkaisuja, tai että haluatteko lähteä messiin, että meillä on vähän intoa tehdä näitä asioita toisella lailla, kun ollaan tähän asti tehty. Niin kyllä se, mun mielestä se tarinankerronta on jonkinasteista kuitenkin niin kuin sen asian myyntiä ja markkinointia joka suuntaan, omille jengeille, asiakkaille, mutta myöskin sit sille koko niin kuin sidosryhmäporukalle, että pidän sitä tärkeänä, että kutsutaanko se nyt tarinankerronnaksi vai miksi, mutta kiteytettynä selkosanoin asioiden kertominen. Ja tietysti jos se on ei-nukuttavaa se puhe, niin se on ehkä enemmän tarinallistettua ja silloin se ehkä pitää kuulijan pihdeissään paremmin kuin se, että jos se on ihan puurtavaa niin kuin PowerPoint-jargonia. Käytätkö jonkunlaisia niin kuin vertauskuvallisia tämmöisiä metafora-tarinoita, kun sä yrität selventää jotain? No ehkä mä oon äidinkielen opettajan tytär, niin mä tykkään käyttää adjektiiveja ja sellaisia niin kuin kuvainnollisia juttuja ja ehkä vähän niin kuin vertailukuvia joidenkin asioiden aukiselittämisissä, mutta en mä nyt mikään niin kuin, Jeesuksen tarinat sinapin siemenestä tyyppisiä ehkä ole, että mä luulen, että sitten jos lähtee tosi abstrakteihin, niin voi olla sitten hämmentävääkin, että en ihan niin kuin täysin niin kuin tämmöisiä irti tilanteesta revittyjä, mutta en tiedä, voisihan se joskus toimiakin. Että. Mä itse ajattelen niin, että yksi tarinankerronnan tapa on myös se johtajan oma esimerkki, joka synnyttää tarinoita sinne organisaatioon, niin. Että mihin tässä ollaan menossa ja millä tarmolla ja tahdilla, niin mitä sä sanot siitä? No kyllähän se esimerkillä johtaminen on, että jos esimerkiksi
mun viesti on, että ei katsota sisäänpäin, katsotaan ulospäin, katsotaan mitä markkinoilla ja mitä niin kuin, mikä peli käynnissä. Ja jos mä sanon, että hei, meidän pitää ymmärtää, mikä niitä asiakkaita ottaa päähän ja mitä ne tarvitsee, niin mitäs jos mentäisiin niille asiakkaille. Niin jos mä sanoisin näin, enkä menisi asiakkaille, niin kyllä se nyt vähän tuntuisi siltä, että älkää tehkö niin kuin minä teen, tehkää niin kuin minä sanon tyyppinen, ja se ei yleensä toimi niin hyvin kuin se, että lähdetäänkö käymään. Että kyllä mun mielestä ne A-asiat, jotka on tärkeitä, niin kyllä esimerkillä johtaminen on tärkeää. Mutta sitten sen esimerkillä johtamisen ja sitten semmoisen niin kuin mikromanageerauksen, sen, että sorkkii joka paikkaan, niin jossain kohtaa sen raja voi olla myöskin aika häilyvä. Et sitä pitää kyllä omassa toiminnassa tarkkailla sitten, että jos tuntuu siltä, että jokainen asia tarvitsee toimitusjohtajaa ja jokaisessa asiassa toimitusjohtajan pitää olla mukana, niin silloin aika helposti muodostaa itsestään pullonkaulan. Et se pitää katsoa sitten se lentokorkeus siinä, että miten sä sillä esimerkillä johdat. Että mulla on itsellä ollut ehkä sillä lailla jopa niin kuin hyvä lähtökohta, että mä oon kuitenkin tämmöinen tuotantotalouden diplomi-insinööri, mä tiedän yleisesti johtamisesta ja prosessien kehittämistä tämmöistä paljon, mutta mä en osaa siis sähköä tai putkea tai ilmanvaihtoa tai rakentamista tai alumiiniprofiilin muokkausta silloin joskus, kun oltiin jossain Enstolla niin tehdasta johtamassa, niin ei osaa sitä niin kuin operatiivista tekevistä kamalan syvälle, niin silloin semmoinen mikromanageeraus, missä sanoo, että no, mä tuun tekemään tämän, kun mä teen tämän nopeammin kuin mun tiimiläiseni tekisi, niin se on mulle mahdotonta, joka ehkä sitten pakottaa sen johtamistekemisen niin kuin, helpommin oikeaan uomaan. Mutta sitten taas se, että jos johtaa liian kaukaa niin, että ei oikeasti tajua, mikä siellä tekemisessä on oleellista, että kyllä aina pitää riittävän lähelle tulla ja semmoinen, että kun tulee uuteen firmaan töihin, niin esimerkiksi se, että hyppää huoltoauton kyytiin ja käy niin kuin katsomassa, että mitkä ne meidän tärkeimmät pääprosessit on, niin kyllä se sitten taas tietysti auttaa hahmottamaan. Että tämä oli vähän tämmöinen toisaalta vastaus, mutta että määrätyssä määrin pitää johtaa esimerkillä, mutta varoa mikromanageerausta. No sitten esihenkilöt, jos niin kuin nimenomaan esihenkilöt, jotka ei ole johtoryhmäläisiä, niin miten heidät saa kytkettyä mukaan siihen, vaikka siihen muutosjohtamiseen ja ylipäätänsä siihen johtamistyöhön? Toi on kyllä oikeasti aina niin kuin se niin kuin ehkä haastavimpia palikoita, koska, ja se riippuu tietysti nyt sitten firman koosta, mutta että silloin tyypillisesti kun haetaan sitä semmoista ammattijohtajaa, niin se firma on kasvanut sen kokoiseksi, että sä et semmoisella niin kuin käytävällä huutelulla enää tavoita niitä kaikkia. Niin siinä kyllä pitää olla aika systemaattisesti. Siihen tarvitaan vähän niin kuin henkilöstön johtajan apua ja siihen tarvitaan, siis, että se on vähän niin kuin monikanavaista. Että se johtamisjärjestelmä, että minkä näköisiä niin kuin viikko, kuukausi, muita kokouksia pidetään, miten niitä asioita, joita johtoryhmässä on päätetty ja mitä niin kuin toimintasuunnitelmissa lukee, että nämä on ne 5 tärkeintä asiaa, mitkä pitää ensi vuonna saada aikaiseksi, niin miten ne pureskellaan sitten oikein näköiseksi, koska sitten myöskin se on oleellista, että se mitä hallituksesta tulee niin kuin jollain tasolla linjaus, niin ethän sä nyt niitä samoilla sanoilla voi viedä enää sitten jonnekin työjohtotasolle, vaan sitä pitää jalostaa, pureskella, ehkä pilkkoa järkevämpiin paloihin ja muuta. Ja se on kyllä sen niin kuin johtamisjärjestelmän niin kuin oleellisimpia juttuja, että mietitään, että minkä näköisiin paloihin se asia niin kuin pilkotaan, jotta se johtamisessa ja muutoksessa se saadaan aikaiseksi, minkä näköisiä mittareita siihen tarvitaan, että sä voit mitata, että onko se muutos oikeasti tapahtunut, ja sitten kyllä se viestintä. Että kyllähän en ole ikinä ollut vielä missään hommassa niin, etteikö henkilöstötyytyväisyyskyselyissä tulisi sitä palautetta, että me ei tiedetä tarpeeksi firman asioista ja firman suunnasta ja siitä, mihinkä me ollaan menossa. Että sitä ei kyllä voi tehdä liikaa. Ja siinä niin, mitä isompi organisaatio, mitä enemmän tasoja, niin sen pitää olla, tosiaan kun puhuttiin sitä monikanavaisuudesta, että sulla voi olla sitten jotain Teams-kanavia, tai sitten sulla voi olla jotain vielä intranettiä ja niin edelleen. Sitten sun pitää luottaa siihen, että lähiesimies tuo aina sen lähelle sen johtamisen, että se menee siinä
ketjussa aina, että johtoryhmäläiset ottaa -1 tasot ja sieltä mennään seuraavalle tasolle ja niin edelleen. Mutta kyllä sitten on tosi oleellista, että sitten niin kun johtoryhmä myöskin puhuu koko porukalle, vaikka kvartaaleittain jossain kvartaali-infoissa ja muuta, koska kuitenkaan, niin varsinkaan jos ei olla kovin kauan oltu isossa organisaatiossa, niin se tarina vähän muuttuu. Jokainen muuttaa sitä vähän niin kuin oman näköisekseen, toiset on vähän varovaisempia näyttää sitä suuntaa, toiset tykkää, että semmoinen niin kuin kaverillinen johtaminen jengin kanssa on kivempaa, silloin ei oteta ehkä niin ehdotonta, että joku on sitä mieltä, että nyt mennään tonne ja halkipoikki pinoon, niin saattaa käydä niin, että sulla on 2 yksikön päällikköä, jotka vaikka ne on saanut sen saman viestin johtoryhmältä, niin ne viestiikin sen aika eri lailla. Ja silloin tulee tämä tasavertaisen kohtelun, että kun näitä tyypillisiä kysymyksiä, henkilöstötyytyväisyyskysymyksiä on tämä viestintä, toinen on tämä tasavertainen kohtelu yrityksessä. Että vaikka niin kun johdosta lähtee se viesti, että totta kai täällä ollaan tasavertaisia, ja luultavasti jokainen yksikön päällikkö tai työnjohtajakin omasta mielestään kohtelee tasavertaisesti, mutta kun me ollaan erilaisia niin kuin esihenkilöinä, niin sitten nähdäänkin, että no tuolla ton Penan organisaatiossa saadaan tehdä ja toi menee läpi ja sitten toi Mikko tuolla niin kuin ihan tosi tiukkis. Niin sen takia on myöskin tosi tärkeää, että se tulee monikanavaisesti sitten myöskin niitä viestejä niin kuin erilaisissa muutostilanteissa, missä sitten kosketaan prosesseihin tai toimintatapoihin tai muuta. Niin siinä jalkauttamisessa sitten, että voidaan vähän kalibroida sitä tekemistä. Mikään ei mun mielestä niin kuin, että semmoinen niin kuin ihan tosi tiukkaa niin kuin, komentamismeininkiä, niin se ei ole ehkä se mun tyyli, mutta sitä släkkiä pitää olla vähän ja vähän niin kuin tyylipisteitä, mutta kyllä sen pitää niin kuin määrätyssä niin kuin hiekkalaatikossa pysyä. Miten sitten monessa organisaatiossa, niin sähköalalla kuin monilla muillakin aloilla, että mitä lähemmäs mennään ihan sitä arjen tekemistä, niin. ja sitten siellä on esihenkilöitä, niin monesti siihen esihenkilörooliin noustaan vähän sillä tavalla, että hei, sä oot etevä tuossa työssä ja sä oot ollut kauan talossa, niin katso sä vähän tämän porukan perään. Joo. Eli olet niin kuin heidän esihenkilönsä. Ja sitten kuitenkin se johtaminen, kun sä siihen esihenkilörooliin nouset, niin se alkaa vaatia niin kuin vähän ihmisten johtamisen ja ihmisen tuntemisen taitoja, ihan sitä niin kuin esihenkilötyöskentelyn ammattitaitoa, niin miten sä pyrit huolehtimaan, että sitä saadaan sinne niille ihmisille, jotka nousee ehkä sen työn tekemisen meriittiensä kautta siihen porukan perään katsojaksi? Toi on ihan avainkysymys sillä lailla, että mun mielestä organisaatiot, jossa uusiin avautuviin tai esihenkilöasemiin niin kun nostetaan oman organisaation sisältä, niin se on aina mun mielestä positiivinen viesti organisaatiossa, että me ei aina vaan niin kuin palkata ulkoa. Mutta se on myöskin se haastavin paikka. Niin kuin sä sanoit itse, niin kaikissa oppikirjoissa sanotaan kuitenkin se, että jos sä oot ollut kollegana joidenkin ihmisten kanssa, niin se, että sä niiden eilen kollega, tänään esihenkilö, se on kaikista haastavin tilanne. Et itse kun ollaan tällä tasolla, missä meikäläinen nyt on, niin melkein käy sitten sillä lailla, että sitten vaihdetaan firmaa, tulee uudet ihmiset ja niin edelleen, niin sitä ei kyseenalaisteta sitä sun johtajapositiota, kun se tulee siitä asemavaltuutuksesta. Mutta jos sä nyt oot vielä viime viikolla ollut joidenkin kollega ja seuraavalla viikolla sun pitäisi ruveta komentamaan, niin se on oikeasti tosi haastava tilanne. Siinä tulee niinku vielä vaikeuskerrointa verrattuna ihan tämmöiseen, että vaihda vaan firmaa. Ja sen takia toi on tosi oleellinen juttu, ja mun mielestä sen takia tuossa pitää myöskin sallia sitä, että se ei ole niin kuin viikossa eikä 3 välttämättä se tyyli löydy, mutta kyllähän siinä sitten sen esihenkilöllä on tosi merkittävä rooli, että sitä sparrausta tapahtuu. Silloin voisi olla ne kahdenkeskiset keskustelut vaikka viikoittainkin ja käydä niitä asioita läpi. Että vähän semmoinen niin kuin työssäoppimista, mutta totta kai sitten ihan niin kuin meillä esimerkiksi nyt, niin meillä on ollut tämmöiset, oli tuossa nyt esimerkiksi palveluliiketoiminnassa, missä selkeästi ollaan niin kuin löydetty uusia juttuja, mitä halutaan tehdä ja niin edelleen, niin meillä oli työjohtopäivät, missä käytiin monia
eri aihealueita läpi, ja niitä oli pyydetty, ja sen jälkeen kun ne oli pidetty, niin tuli ihan hyvät arvosanat, ja sanottiin, että näitä lisää. Että kyllä se vähän semmoista elinikäistä oppimista on, ja sitten kun tulee niin kuin bisnestilanne muuttuu, niin ne roolitkin saattaa vähän muuttua. Sitten kun organisaatiota muutetaan vähän tilanteen mukaan, jos johtoryhmä muuttuu, niin se muuttaa niistä seuraavia tasoja. Sitten jos kasvetaan, niin tuleekin yhtäkkiä joku uusi organisaatiotaso. Niin aina kun se muutos tapahtuu, niin me voidaan jotain laittaa paperille, mutta sitten sitä pitää sitä timanttia hioa, pitää olla sitä kommunikaatioa, eikä se ole nyt, tässä on ehkä puhuttu aika paljon sit viestinnästä ylhäältä alaspäin, on tosi oleellista niissä kahdenkeskeisissä ja tiimipalvereissa ja muualla, että me myöskin kuunnellaan sitä, että miltä se näyttää niin kuin joka pelipaikalta se tilanne. Et esimerkiksi minä itse, vaikka mä oon tällä hetkellä toimitusjohtaja, niin kun mä oon 2 vuotta sitten tullut taloon, mä tulin silloin oikeastaan semmoiseen paikkaan, että mä olin vielä yksikön päällikkö ja palveluliiketoiminnan vetäjä, niin niitä asentajien kanssa, kun tuli niitä asentajakvartaalipalavereita pidettyä, niin mä en vieläkään malta olla sieltä pois, kun on niin hyviä tyyppejä, niiltä tulee siis sieltä arjen tilanteesta, niin siellä on tosi hyviä ideoita, hyviä kysymyksiä, jotka avaa sitä omaa niin kuin ajattelua, ja mikään ei ole oikeastaan niin huolestuttavaa ja pelottavaa niin kuin johtajan kannalta kuin se, että jos sä vaan puhut ja kukaan ei kommentoi, ei haasta eikä sano mitään. Et aina jos löytyy niin kuin haastajia ja vähän niin kuin ihmetystä ja muuta, niin silloin on aina toivoa, mutta jos on niin kuin ihan hiljasta, niin se on kaikista huolestuttavinta. Miten sitten eri ikäisten ihmisten johtaminen, miten sä itse säädät sun johtamistyyliä tai tapaa? En mä tiedä, säädänkö mä johtamistyyliä ja tapaa. Tietysti tarpeet voi olla erilaisia, mutta sä voit vähän kokeneempanakin vaihtaa johonkin semmoiseen positioon rohkeasti, jota sä et ole aikaisemmin ollut. Että se on ehkä niin kuin siihen tarvittavaan tehtävään vaativa, tai niin kuin sun taustakokemuksessa siihen, joka sit kertoo sitä, että paljonko sitä perehdyttämistä ja vuoropuhelua tarvitaan, mutta mun mielestä se vuoropuhelun määrä on aina iso, mutta jos kysytään niin kuin ylipäänsä, puhutaan tästä diversiteetistä, niin eihän me nyt, jos me otetaan esimerkiksi tämmöinen talotekniikkafirma täältä Suomesta, niin kun ei sähköpuolella ja muualla, niin ei meillä nyt se diversiteettiä tule siitä, että meillä olisi täällä niin kuin, kaikkialta maailmasta kavalan paljon niin kuin sähköinsinööriä ja sähköasentajia täällä meidän niin kuin talotekniikkaa tekemässä. Se ei ole se diversiteetti. Tietysti oma diversiteetin lisääminen niin kuin tässä naismiesakselilla, niin se on koko ajan mulla niin kuin, suuresti sydämessä, koska minä rakastan olla talotekniikka-alalla töissä ja vaikka, tai sanotaan, että ehkä juuri siitä syystä, kun täällä on niin paljon miehiä, niin mä yritän koko ajan kannustaa ja mistä puhuttiinkin edellisessä podcastissa, että mun mielestä jengi ei niin kuin taju, kuinka paljon täällä on hyviä paikkoja myöskin niin kuin naisille, mutta mun mielestä se ehkä vähiten puhuttu diversiteetti on juuri tämä ikädiversiteetti. Ja tässä itse, kun on tullut jo reilu 20-vuotiaana vähän niin kuin toimialalle, että taisin tehdä APP-installaatioiden kanssa hommia 23-vuotiaana, ja nyt siihen on tullut yli tuplat lisää ikää, ja tunnen kyllä itseni vielä aika nuoreksi, mutta yhtäkkiä huomaankin, että aika monessa pöydässä olen se vanhin. Niin joskus joku kokenut konkari mulle silloin, kun mä olin sen lähempänä sitä 25, niin sanoi, että Tutu, että semmoinen ajattelu, missä sulla on plus minus 25 vuotta niin kuin se skaala, että sulla pitää olla 50 vuotta niin kuin niitä eri-ikäisiä, että katsot aina, että pidät huolta, että sulla on niitä vanhoja konkareita, jotka opettaa sulle niitä juttuja, ja sitten sulla pitää olla niitä nuoria, jotka opettaa sulle juttuja. No mua vähän nauratti silloin 25-vuotiaana, että noin 0-vuotiaat ei hirveästi vielä mua opeta. Mutta nyt kun on 50 plus, niin mua todellakin opettaa ne 25-vuotiaat ja 25-30-vuotiaat, ja mä oon kyllä rohkeasti ottanut, meillä on johtoryhmässäkin niin pari alle 30, että kyllä se on niin kuin hyvä juttu, että sitä ikädiversiteettiä niin kuin löytyy. Diversiteettikeskustelussa usein ajatellaan niin, että se diversiteetti itsessään on niin kuin voittavan tiimin tavallaan se niin kuin salainen kastike, mutta se diversiteetti itsessään ei takaa niin kuin huipputiimiä, mutta sitä diversiteettiä taitavasti hyödyntämällä se mahdollistaa jotain semmoista, mitä tämmöinen niin kuin homogeenisempi ryhmä ei pysty sit
toteuttamaan. No näin mä sanoisin, joo. Että kyllä se tulee, ja sitten se yksi diversiteettihän on sitten myöskin se, että esimerkiksi sitten, että jos on talotekniikkafirma, niin silloin pitää katsoa, että sieltä löytyy sitten eri aselajia, että siellä on sähköä ja LVI-osaajaa, mutta että sieltä löytyy henkilöstöön niin kuin näkökulmaa, joku osaa oikeasti sitä taloutta ja sen logiikkaa opettaa jengille ja niin edelleen, että myöskin sitten tämmöinen ammatillinen diversiteetti, niin se on niin kuin yksi ulottuvuus. Ja se on just noin, niin kuin sä sanoit, että ei se vaan, että sä otat kenenkä tahansa 20 ja kenenkä tahansa 50 ja kenenkä tahansa niin kuin HR-ihmisiä ja niin edelleen, vaan että kyllä tämä on niin kuin sillä lailla niin kuin kuitenkin aika monimutkainen rubiikin kuutio, että sä löydät semmoisen sopivan miksturen niin kuin erilaisia ihmisiä, mutta kyllä Suomessa ja täältä meidän bisneselämästä kyllä löytyy kuitenkin aika paljon niitä mahdollisuuksia, että rohkeasti vaan kokeilemaan. Ja mun mielestä myöskin sellainen, että annetaan ihmisille mahdollisuuksia, että semmoinen niin kuin itselleni, varsinkin kun on ympäristössä, jossa sitten tehdään näitä muutosjohtamista ja muuta, niin mun mielestä semmoinen rohkeus kokeilla ja kannustaa ihmisiä kokeilemaan ja niin edelleen, niin mä kyllä suosin sitä. Koska sitten taas se, että sä teet jonkun päätöksen, lähdetään kokeilemaan, no jos puolen vuoden päästä todetaankin, okei, toi oli tosi hyvää, toi ei ihan toimi, no sit voi taas niinku tuunata. Että jos tälleen niinku vähän sanon niinku, vitsinä, että sanotaan, että naisilla on aina lupa muuttaa mielipidettään, mutta kyllä mun mielestä miehilläkin pitää olla lupa muuttaa, kun tilanne muuttuu ja faktoja tulee lisää ja niin edelleen, niin kyllähän liikkuvaa laimaa on kuitenkin helpompi ohjata kuin niinku pysähtynyttä. Et sillä lailla rohkeasti kokeilemaan ja ottaa niitä uusia avauksia, niin kyllä sitten kun se liikkuu, niin sitä voidaan vähän tuunata matkan varrella. Ja sitten myöskin sit jos huomataan, että joku positio ei ollutkaan jollekin, niin sit voidaan katsoa, että, ja mä oon semmoisessakin tilanteessa joskus ollut, en nyt, mutta joskus, että kokeillaan, ja sitten ihminen itse sanoo, että ei tämä ollutkaan tämä esihenkilöhomma mulle ollenkaan, että kyllä mä huomaankin, että mä oon niin kuin asiantuntija. No jos et sä koskaan kokeile, niin et sä ikänä tiedä. Minä kuvittelin 20-vuotiaana, että mä en osaa tehdä päätöksiä. No, aika nopeasti sitten huomasin, että ei se sitten ollutkaan niin vaikeaa. Mutta jos et sä koskaan kokeillut, niin sulla on vaan käsitys jostain asiasta, mutta se ei ole se asia itse. No kokeileminen ja yritykset ja erehdykset liittyy myös innovaatioon, joka voi tietysti olla niin kuin tuoteinnovaatio, työskentelytapainnovaatio, organisaatio, rakenneinnovaatio, mikä tahansa. Niin miten sä itse ajattelet, että paljonko pitää huolehtia siitä, että se perustoiminta ja peruspankki pyörii, ja paljonko pitää laittaa paukkuja siihen uuden kehittämiseen, on se sitten tuotetta tai työskentelytapaa tai mitä tahansa uutta? Toi on... Oot taas ihan pointissa, koska siis molempia tarvitaan, ja sitten se, että jos ruvetaan innovoimaan niin kuin tosi laajasti, että se niin kuin pakka vähän niin kuin hajoaa. Että se on niin kuin se yläraja sieltä, että pitää tajuta, että minkä kokoinen firma ollaan, minkä näköisellä aikajänteellä niitä muutoksia ollaan tekemässä. Et moni asia on sitten niin kuin se ajan funktio pitää tajuta. Että jos tosi nopeasti pitää saada asioita aikaiseksi, niin sitten yhden käden sormet, eikä ihan kamalasti. Mutta sitten jos sulla on niinku peliaikaa vuodesta 2 ja niin edelleen, niin kyllä sitten kannattaa katsoa, että sulla on niitä asioita, jotka tehdään nopeasti, sitten semmoisia asioita, joita voidaan tehdä vähän pidemmällä, mutta kyllähän siellä pitää sitten sen peruskoneen pitää sykkiä. Et jos yhtäkkiä lähdetään tekemään kamalasti innovaatioita ja siihen perusprosessiin, joka tuottaa sitten sitä laatua asiakkaille ja tehokkuutta organisaatiolle, että prosessit pysyy, niin kyllä tämä on vähän, valitettavasti tämä on semmoinen sekä, että tässä ei ole joko taita, ja kyllähän se kapasiteetin käyttöaste pitää testata, että sä voit niin kuin silloin tällöin käydä johtoryhmällä ja koko organisaatiolla niin 110-120% käyttöasteella, kun oikein tiukka paikka. Kyllä suomalaiset venyy talvisodassa ja suomalaiset venyy organisaatioissakin, mutta jos sulla on koko ajan kapasiteetin käyttöaste yli 100%, niin ihmiset uupuu. Ja varsinkin isossa muutostilanteessa eri ihmiset uupuu vähän eri vauhtia. Siis jotkut inspiroituu siitä uudesta ja saa energiaa, ja sitten on niitä, joita se muutos vie sitä energiaa. Että jos se normaali kapasiteetin käyttöaste olisi ollut se 100, niin kun ollaan tosi vaativassa muutostilanteessa, niin se saattaakin se kapasiteetin
niin kuin oikea kapasiteetin niin kuin luku ollakin 80 tai 90, kun se murehtiminen siitä muutoksesta vie paljon. Ja sitten on tämmöisiä meikäläisen kantaisia, että kun tulee tilanne, että ruvetaan tekemään, niin aina löytyy 20 pinnaa. Ja sekin on vähän, että tunne organisaatiossa ja kuuntele sitä. Että en mä pysty, tästä tuli nyt vähän tämmöinen, niin kuin, että mitä asioita sun pitää seurata, jotta sä niin kuin pysyt suurin piirtein siellä polulla. Mutta sekä että pitää huolta siitä, että ne asiat, mitä lähdetään muuttamaan, niin ne saadaan muutettua ja että ne vakiintuu käytännöksi. Ja sitten ne, mitkä on vasta siinä muutosvaiheessa, niin siellä sitten tehdään vähän erilaisia juttuja. Ja sitä mukaan, kun niitä uusia muutoksia on saatu tehtyä sen verran aikaa, että jengi kokee, no tämähän on meidän toimintatapa ollut jo pitkään, vaikka se olisi ollutkin vasta vain 3 kuukautta, mutta jos siitä on tullut luontaisesti se toimintatapa, niin sitten sä voit taas ottaa vähän uutta. Niin kuin uutta. Tämä on vähän kyllä, tässä pitää olla silleen niin kuin anturit hereille ja sun pitää tuntea se organisaatiossa. Ja silloin, jos sulla on semmoinen vanha niin kuin, organisaatio, joka on pitkään ollut perinteisellä toimialalla, missä on tyypillisesti vähän muutoksia, niin semmoiseen organisaatioon ei pysty tunkemaan ihan niin paljon ajatuksia, kun sulla on joku startup-pöhinä firma, missä on tosi paljon jengiä, jotka on tottunut siihen, että koko ajan on uutta, mutta niille pitäisi jonkun tulla opettamaan sitten niitä rutiineita, että aina niin kuin pitää katsoa, että mitä se peli pyytää, mitä se huutaa siihen kulloisenkin tilanteeseen, niin mitä kyvykkyyttä, jotta päästään taas sille seuraavalle tasolle. Vaikeimpia valintoja lienee ryhtyä semmoisiin peleihin, jonka arvo paljastuu ehkä joskus tosi pitkän aikavälin päästä. Semmoisia niin kuin paljon yli tilikauden tai 2 tai 3 niin kuin veikkauksia, jotka sitten kuitenkin investoidaan resursseja Kyllä. ja rahaa, niin minkälaisia sellaisia sä itse valitset, jotka on niin kuin vielä hypoteeseja, mutta nyt kannattaa jo lähteä liikkeelle? No sehän riippuu nyt paljon sitten niin kuin omistajien tahtotilasta. Koska sitten kun ruvetaan investoimaan tulevaisuuteen, niin vaikka se ei olisi sellainen investointi, joka aktivoidaan taseeseen, että joissain paikoissa voi olla esimerkiksi, joissain yritysstrategioissa voi olla, että ostetaan yrityksiä, silloinhan sä ostat sen yrityksen, siitä voidaan aktivoida sitten taseeseen jotain osaa, mutta jos sä lähdet tekemään niin kuin, normaali niin kuin kuluna jotain uusia juttuja, joita sä voit joutua tekemään vuoden tai 2, ja ne näkyy vaan siellä kuluna, koko ajan nakertaa sitä sun olemassa olevaa tulosta, mutta sä tiedät, että kun me ruvetaan tekemään tätä juttua, niin jossain kohtaa se kantaa hedelmää, niin silloin pitää olla kyllä aika selvää, että sä tiedät ja pystyt sanomaan, että no tää on nyt semmoista juttua, ja kyllä se pitää pystyä jossain määrin ehkä pystyä niin kuin numeraalistamaankin sinne hallitukselle ja omistajille, että hei, että tässä on nyt tämmöinen osuus. Ja se kyllä pitää käydä sen hallituksen kanssa läpi, että tietysti yrityskaupat on aina semmoisia asioita. Sitten se, mitä esimerkiksi nyt itse tein, niin silloin jos lähdetään tekemään kasvua, niin sunhan pitää palkata ihmisiä, jotka sitä kasvua tekee. Esimerkiksi myynnillisyys ja tuotteistaminen, jos sä haet jotain tämmöisiä uusia juttuja, niin jos et sä yhtään siihen panosta, niin aika vähän sä sitä saat myöskään. Siinä pitää sitten pystyä laskemaan, että jos vuosi pannaan paukkuja, niin seuraavana vuonna pitäisi tulla, ja joitain asioita voi tulla jo puolen vuoden päästä, mutta mitään tämän tyyppisissä panostuksissa, niin et sä kvartaalissa kyllä saa. Kyllä se on silloin yleensä vähän niin kuin vanhan korvaamista tai saman asian skaalaamista, tehdään se samaa juttua, mutta otetaan vielä 1 projektipäällikkö lisää tai otetaan vielä 1 työjohtaja lisää ja niin edelleen, mutta jos ruvetaan tekemään uusia juttuja, niin kyllä siinä pitää malttaa, että se sitten muutaman kvartaalin ainakin niin tekee eka kulua ennen kuin sieltä rupeaa syntymään jotain. Miten muuten johtamisen näkökulmasta ylipäätään, että jotkut muutokset, mihin lähdetään, ne voi olla tosi hitaita. Ja siinä niin kuin ehkä omistajat, tekijätkin jo väsähtää matkalla, kun se lopullinen palkinto ei vielä näy, se on jossain horisontin takana, niin miten sä teet siitä näkyvää siitä etenemisestä niin, että ihmiset muistaa ja ymmärtää ja tajuaa, että okei, meillä on hyvä vauhti, meillä on oikea suunta, vaikka me ollaan vielä tosi kaukana rannasta? No kyllä mä sanoisin, että kyllä nykymaailma on niin hektinen, että jos et sä saa sinne mitään välipaloja, välitavoitteita, jos ei ole mitään pilotointia tai jotain, että jos lähdetään tekemään asioita, että tehdään eka joku juttu ja sitten rakennetaan sen päälle seuraava, niin en tiedä, kannattaako lähteä yrittämäänkään. Kyllä mä sanon, että ihmismieli on nykyään vaan semmoinen, että jos pitäisi vaan puurtaa 2 vuotta ja mitään välisteppejä ei ole, niin
aika riskikkäältä kuulostaa myöskin semmoinen hanke. Että kyllä mun mielestä se pitää pystyä niin paljon pohtimaan sillä johdon kanssa ja omistajien kanssa, että se on jotenkin jo pureskittu sellaisiksi, että siitä löytyy niitä välitavoitteita. Ja esimerkiksi sitten kaiken näköinen pilotointitesta. Mä oon itse ollut, mä oon sanonut, että mulla on ihan rakkaussuhde tämmöisiin toimintamalleja, ERPPI, ATK, IT-järjestelmien uudistamisiin. Ne on samaan aikaan karseita, mutta sitten jossain muutaman vuoden päästä niin kyllä ihan voi olla ihan niin kuin liiketoimintalogiikkaa kokonaan rikastavia hankkeita. Niin niissäkin pitää pystyä tajuamaan, että miten se tehdään ja miten tehdään niin kuin se toimintamallin uudistamisen speksaus sen strategiaa vasten ja sitten kun lähdetään muuttamaan itse niitä ihan niin kuin niitä järjestelmiä, niin eka kannattaa pilotoida jollain palikalla ja katsoa, että mitkä oletukset oli pielessä ja mikä toimii ja mikä oli ERP-hankkeen myyntijätkien niin kuin pelkkää puhetta ja mikä toimii oikeasti ja niin edelleen, että niistä on kyllä kantapään kautta tosi paljon niin kuin kokemuksia ja niissä se matkasaarnaaminen ja semmoinen uskon ylläpitäminen, niin se on kyllä tosi tärkeää, koska mä oon joskus sanonutkin, tämä on nyt, jos saa muutaman ruman sanan sanoa, niin mä oon sanonut, että ERP-hankkeet, niin ne on joko sysipaskoja, semipaskoja tai ei paskempia. Mutta siinä on niinku skaala niinku ERP-hankkeeseen ryhdyttäessä, että silloin kun jengi tietää jo, silloin pitää olla vähän raadollinen, että näin se menee. Ja jos sanotaan, että no ei paskempi ERP-hanke, niin se on mennyt todella hyvin. Olisi mielenkiintoista tietää Kolumbuksen laivalle päästä hyppäämään, kun ne on lähtenyt siitä meren yli ja niin. Välietappeja ei paljon näy. Eikä tiedetä, että sitä Amerikkaa on olemassa. Tiedonomainen tunne, että tuolta pitäisi ehkä jotain löytyä. Mutta ehkä siitäkin muutama saari löytyy matkalta ja sitten tarkkaillaan lintuja ja kaikkea muuta, että siinä pitää jotain sellaista olla, millä sitä uskoa pidetään yllä ja sitten niitä semmoisia prosesseja, mistä ne löytyy, että jos on sitten jotain tuotekehitystä, niin kyllä siinäkin pitää olla sitten semmoisia niin kuin välitavoitteita ja välipaloja ja niin edelleen, että semmoinen niin kuin, ja nykyään, jos puhutaan siis, on ne sitten ERP-hankkeet tai tuotekehitystä tai mitä tahansa, niin tämmöinen vesiputousmalli, mitä ennen aikaa tehtiin, että voitiin tehdä 5 vuoden suunnitelmia. Eihän meillä strategiat ole enää 5 vuoden strategioita. Tehdäänköhän 2-3 vuotta on ehkä semmoinen, että sä näet niin kuin sinne kauaksi, että mitä asioita pitäisi saada 2-3 vuoden aikana näkyville, niin sitä pidemmälle. Sulla voi olla skenaarioita siihen, että mihinkä maailma on menossa, mutta että semmoista niin kuin vakiona pysyvää maailmaa ei ole enää firmojen ympärillä, että myöskään firmat vois tehdä niin kuin 3 vuoden tai 5 vuoden strategiaa tarkastelematta sitä joka vuosi. Et mun mielestä siihen pitää, ja silloin sä pysyt järjissäsi myöskin, kun sä varaudut jo etukäteen siihen, että pitää nähdä yli kvartaalia ja yli vuoden, mutta että aina vähän pitää sitten zoomata. Ja sitten myöskin pitää joku, en nyt taas muista kuka, mutta sanoa, että mikä ero on esimerkiksi suomalaisten ja sitten jos jotain muita pohjoismaisia, tanskalaisia ja ruotsalaisia yritysjohtajia ja hallituksia niin kuin työskentelyssä, niin on se, että tämmöinen niin kuin, epäonnistumisten sietäminen ja niiden jopa hakeminen on kulttuurissa ehkä, että me suomalaiset, me pelätään epäonnistua ja me parotaan sitä epäonnistumista niin kuin ihan viimeiseen asti. Miksi? Enpä tiedä. Ehkä se on jotenkin tässä meidän, niin kuin, se on jotenkin meidän niin kuin kansallistunnossa ja muuta. Että sitten semmoinen, että kokeillaan, pieleen meni, opettiin tämmöisiä juttuja, no ensi kerralla tiedetään toi ja niin edelleen, niin se on ehkä kuitenkin sitten, niin kun, ja se on ehkä se myöskin semmoinen myynnillisyys, että en mä tiedä, onko se tämä meidän insinööritiede, että meidän pitää olla oikeassa ja meidän pitää tietää, että se toimii ja niin edelleen, niin se vaikuttaa siihen riskinottokykyyn ja niin edelleen, ja se näkyy varmaan organisaatiossa eri tasoilla, se näkyy johtoryhmätyöskentelyssä, se näkyy hallituksessa ihan joka paikassa. Että ehkä niinku semmoista, ei nyt niinku tarpeettomia riskejä, mutta semmoisia niinku semmoisia miniriskejä ainakin meidän pitäisi ehkä opetella ottamaan, koska kyllä se vähän se vanha sanonta, että high risk, high gain, jos ei ota mitään riskiä, niin ei sieltä mitään ihan todella niinku pöyristyttävän yllättävää niinku positiivista tsunamiakaan sitten välttämättä tule. Että ehkä silleen, niin kuin, en mä itsekään ole mikään niin kuin startup-ihminen, että sanon aina, että kun mä oon 2
niin kuin julkisella puolella työskennelleen vanhemman lapsi, niin riskinottokyky on niin kuin sitä luokkaa, mutta ehkä mä nyt tässä sitten 35 vuoden bisnesuran aikana on oppinut pikkusen jo ajattelemaan sitten vähän niin kuin laveemminkin, mutta että näin mä sanoisin, että se on ehkä suomalaisille tyypillisempää kuin joillekin muille kansakunnille, jotka ehkä sitä kasvua ja uudistumista sitten hakevat isommalla intensiteetillä. Yksi mun lempisanontoja tai mikä mun mielestä kuvaa hyvin tilannetta on, joka ei liity enää suoranaisesti tuohon riskiin, vaan itsensä kehittämiseen, johtajan omaan itsensä kehittämiseen on se, että johtajan oma kypsyystaso on lopulta koko organisaation lasikatto. Niin miten sä pyrit huolehtimaan siitä, että sinusta ei muodostu lasikattoa organisaatiolle? No ainakin siten, että mä sanon aina mun jengille, että teidän pitää potkia mua, jos mä rupean niinku käyttäytymään huonosti. Et kyllä mun mielestä semmoinen avoin ilmapiiri, että uskalletaan sanoa ja haastaa, niin se on tosi tärkeää. Ja kyllä mä tunnistan ne omat. Esimerkiksi niin kun mä puhun aina ATKsta, niin tämä tämmöinen, jos puhutaan AIsta ja tämmöisistä uusista jutuista, että jos katsotaan, että mitä mun vanhemmat osaa tehdä tuolla tietotekniikalla ja mitä mä osaan tehdä ja mitä mun lapset osaa tehdä, niin tämähän menee niin kuin järkyttävää vauhtia eteenpäin. Että mun niin kuin oma kyvykkyyteni rajat on tullut jo aikoja sitten vastaan ja silloin tarvitaan sitä, mitä puhuttiin tuossa koko ajan tästä niin kuin johtoryhmän kyvystä täydentää ja myöskin ulkopuolisia. Sä voit ottaa johtoryhmään ulkopuolisia puhujia ja hallituksen johdon yhteisiin palavereihin jotain puhujia niin kuin taas boksin ulkopuolelta, jotka voi herätellä ja niin edelleen. Että semmoinen niin kuin uteliaisuus ja sitten myöskin semmoinen vähän tosiaan itsensä potkiminen, että tiedostaa sen, että tässä ollaan jo jääty jonnekin, ei nyt ihan niin kuin lapset sanoo, että sinne dinosaurusajalle, mutta kuitenkin, että pitää niin kuin ymmärtää ne omat niin kuin rajoitteensa ja ottaa sitten niitä tukemaan niin kuin sekä omasta organisaatiosta että firman ulkopuolelta sitten näppärämpiä voimia. Ehkä se on se avoimuus. Joo, ja ne omien sokeiden pisteiden ymmärtäminen, että mitä ne on, niin se on ehkä se kaikkein vaikeinta, että kun sen sokein pisteen löytää, niin monelle ei ehkä ole vaikea ottaa siihen niin kuin näkemyksiä ja apuja, mutta millä löytää ne sokeat pisteet? Kyllä, se on totta. Silloin pitää olla myöskin, niin kuin, mä väitän, että tämä palautteen antaminen, jos puhutaan tämmöistä johtamisesta ja lähijohtamisesta, niin se palautteen antamisen kulttuuri, no ensiksikin, että pystytään antamaan sekä positiivista palautetta että rakentavaa. Jotkut pystyy antaa vaan toista, siis se on mun mielestä molemmat on yhtä pahoja, on niitä vaan, jotka kehuu eikä pysty puuttumaan silloin, kun pitäisi puuttua, ja sitten on se johtamiskulttuuri, että annan korjaavaa palautetta, kun tarvitaan, muuten on ihan ok. Niin molempia tarvitaan, ja sitten se, että ainahan se on vaikeampi niin kuin pomollensa lähteä sanomaan, että niitä asioita pitäisi tehdä toisin, mutta mun mielestä sitten kuitenkin pitäisi pystyä uskaltaa kertoa niitä asioita. Ja mä sanon aina sitten meille jengille, että jos ei yksi uskalla sanoa, niin jos teistä 3 sanoo mulle, että nyt pitäisi vähän katsella, niin kun ne tulee 3, niin 3 yhtä vastaan on jo semmoinen, että sitten pitää uskoa. Ei, mutta ihan oikeasti siis sille, että luoda semmoinen kulttuuri, että jengi uskaltaa sanoa. Niin sitä pitää tavoitella. Mä uskon, että tältä keskustelulta moni sähköalalla johtava esihenkilöasemassa työskentelevä sai varmasti ideoita. Kiitos keskustelusta. Kiitoksia. Oli mukava tulla. STUL on sähkö- ja teleurakoitsijoiden oma edunvalvoja. STULin jäsenenä käytössäsi ovat monipuoliset jäsenedut. Liity jäseneksi osoitteessa stul.fi.